Helloot sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä lähdin justiin Snadille kävelylle ja otin kameran mukaan ja ajattelin tässä samalla niin teidän ilokseni kuvailla uuden videon. On niin surkea keli tänään, että ei ole kyllä poluilla ruuhkaa, täällä ei ole ketään. Mä kuvailin hetki sitten videon mun juoksuhistoriasta. Ja mä ajattelin, että siihen semmonen looginen jatkumo olisi mun niinku treenihistoria tai oikeastaan niinku treenimetodit ja oikeastaan se ajattelumalli mun treenien ja liikunnan suhteen. Eli käydään tässä lenkillä niin sitä pikkasen läpi, niin pääsette ehkä snadisti tonne mun pään sisään paremmin ja opitte musta vähän lisää tässä samalla. Ja jälleen kerran, niin jos tulee jotain kysymyksiä, niin pistäkää ne heti tonne, niin mä mielelläni vastaan. Just sulle ja sulle, joka ikille vastaa. Mennään eteenpäin. Päästään me tästä ojan yli. Hop! Treenaamisesta kun puhutaan, niin varmaan paras aloitus on kertoa se, että mulla ei ole ikinä ollut juoksuvalmentajaa. Eikä mitään treeniohjelmaakaan. Ei ostettua, ei itse tehtyä, ei minkäänlaista ohjelmaa. Eli mä oon käytännössä vetänyt aina ihan fiilispohjalta tavallaan. Ainut, missä mulla on ollut valmentaja, niin juoksijan voimavalmennuskurssi Sipoon sykkeellä, niin sen mä lasken, että siinä oli valmentaja, koska se tehtiin niinku valmentajan vetämänä ja näin päin pois, niin siinä oli periaatteessa sen kurssin ajan oli valmentaja. Ja siitä valmennuksesta on ollut kyllä todella paljon hyötyä. Ja mä arvelen, että kyseinen henkilö saattaa jopa katsoa tämän videon, niin vielä kerran kiitos. Oot jaksanut neuvoa myös valmennuksen ulkopuolella ja sen jälkeen, kun mulla on ollut jotain kysyttävää. Siitä on ollut iso apu. Mä kävelen pellolla ja täytyy sanoa, että täällä on aika pehmeä, upottaa. Ja sit mä oon käynyt joku 3-4 vuotta sitten niin Runners Highlla niin juoksijan tasotestissä. Eli oon käynyt tsekkaamassa noi omat sykerajat tai syketasot, mitkä niitä nyt kutsutaankaan. Sekin ehkä kannattaisi päivittää, mut sit taas toisaalta mä koen, että varsinkaan nykyään mulle ei siitä niin hirveästi ole apua, niin en ole sit käynyt uudestaan. Vaikka kyllähän siitä jotain hyötyä tietysti on aina, että sä vähän tiedät niitä syketasoja ja muita, mutta jotenkin mä koen, että se on ehkä enemmän niille, ketkä treenaa tavallaan niin kuin määrätietoisesti. Ja kun mä sanoin, että se on enemmän niille, jotka treenaa määrätietoisesti, niin mä tarkoitan silloin oikeastaan sitä, että mä en varsinaisesti itse treenaa. Mä enemmänkin ulkoilen, nautin luonnosta. Joskus toki haastan itseäni erilaisin tavoin. Mut periaatteessani mä en varsinaisesti niinku ainakaan koe treenaavani kovin usein. Se on enemmänkin liikuntaa ja ulkoilua. Silloin kun mä aloittelin juoksuhommia, keskityin niin kuin enemmänkin sileen juoksemiseen, niin silloin tuli tehtyä sellaista niin kuin enemmän treeniä, että tuli juostua tietyllä sukealueella ja tehtyä vetotreenejä ja tavallaan haettua sitä vauhtia, niin silloin tuli ihan treenattua ja aika sitkeästikin jonkun aikaa. Se syke, jos oli päätetty pitää jollain tasolla, niin se pidettiin siinä ja jos oltiin päätetty tehdä jotkut vedot, niin ne kyllä tehtiin, siitä ei niinku todellakaan tingitty. Mä teen edelleenkin, niin pääasiassa, niin hassulta kuin se ehkä kuulostaakin, niin mä teen aina sitä, mikä niinku parhaiten sillä hetkellä maistuu. Jos mun tekee mieli lähteä juokseen, niin mä lähden juokseen. Jos mä haluan mennä pyöräileen, niin mä nappaan fillarin vajan seinältä ja lähden pyöräileen. Ja nyt mun teki mieli lähteä käveleen, niin mä lähdin käveleen. Eli ihan fiiliksen mukaan mennään. Mä oon toki tehnyt todella paljon kaikkia erilaisia niinku treeniblokkeja ja kovia settejä. Mutta mä en oikeastaan mitään niistä niinku suunnitellut etukäteen. Ne menee aina niin, että mä keksin ne tyyliin siis kesken lenki.
mä heitän teille tuossa vähän myöhemmin videolla niin kuin esimerkkejä, mutta se voi kuulostaa vähän hassulta, mutta mä yleensä keksin ne niin kuin aivan lennosta ja ne liittyy enemmänkin niin kuin siihen, että mä haluan haastaa itseäni. En niinkään siihen, että mä haluaisin etukäteen, että nyt mun on pakko tehdä tämmönen treeniblokki ja näin päin pois. Mä teen toki myös, no suht harvakseltaan, mutta teen, niin siis ratatreenejä, mäkivetoja, vetotreenejä, ihan kaikkea mahdollista tuommoista treeniksi luokiteltavaa, mutta niin kuin sanoin, niin loppujen lopuksi ihan älyttömän harvoin. Hyvä esimerkki on vaikka se, että mä oon tehnyt mäkivetoja kerran eläessäni. Kyllä, kuulit oikein. Siitä löytyy muuten video YouTubesta. Ainut semmonen säännöllinen on niin kuin siis mäkitreenit, eli tunkkaus. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta mä tykkään siitä ihan älyttömästi. Kai se on tarpeeksi aivotonta hommaa, mutta sitä tulee tehtyä niin kuin hyvinkin säännöllisesti. Täältä maata. Kohta muuten vaatteet märät, mutta ei se mitään. Sitten mä lupasin teille niitä esimerkkejä, mitä kaikkea pöljää mä oon tehnyt ja mitkä varmaan siis lasketaan ihan treenaamiseksi. Niin joskus mä keksin kesken viikon, että hetkinen, että vois kokeilla juosta niin kuin 7 päivää ajan, niin joka päivä 10 kilometriä, eli yhteensä 70 kilsaa viikossa. No sen tein ja se onnistui ihan kivasti, ei mitään ongelmaa. No sit toinen, joskus keksin, että aloin siis jo juoksee jotain tyyliä maanantaina pitkistä tai jotain vastaavaa, niin sit keksin, että vois juosta 100 kilsaa viikossa. Mä oon ihan varma siitäkin, ainakin jostain noista, mä oon tainnut niitä tehdä useammankin, niin löytyy kyllä video täältä tuben puolelta, mutta sellainen on tullut kans tehtyä. Viime talven oli siis ihan järkyttävä keli, vähän niin kuin nytkin, että loskaa ja vettä tiet täynnä, niin mä lähdin perjantain juokseen. Mä juoksin loppujen lopuksi puolimaratonin verran, niin sit mä keksin siinä matkalle, että hemmettiin, että vois juosta joka päivä tämän viikonlopun ajan, niin tämmösen puolikkaan, tää on aivan hirveässä kelissä ja loskassa. Ja niin mä sitten juoksin loppujen lopuksi niin perjantai, lauantai, sunnuntai, niin joka päivä puolimaratonin. Tulihan tehty. No sit vähän tuoreempi. Tahkolla olin tossa, tai oltiin koko perhe tossa, oliko se nyt syksyllä, niin siellä lähdin jotain tunkkailemaan, niin sit mä ensin keksin, että vois tunkkaa joka päivä. Ja sit mä tunkkasin aika lailla joka päivä, ja lopputulema oli se, että viikon reissulla niin mulla tuli joku 4200 nousumetriä. Yhden päivän mä taisin tehdä jotain muuta, mutta kaikkina muina päivin kävin tunkkailemaan. No sit mä oon tietysti juossut yksin Pallakselta Ylläkselle keskellä yötä 70 kilsaa sitä Ylläs-Pallaksen kisareittiä. Se oli kans jonkunnäköinen, ehkä enemmänkin sen pääsisäinen haaste, mutta tein sen. Yksi isoimpia haasteita, mitä mä oon ikin tehnyt, niin se kesti koko vuoden. Ja se oli siitä poikkeuksellinen vuosi, että siinä oli 53 viikkoa. Niin hassut kuin se kuulostaakin, mutta näin se oli. Niin mä jossain vaiheessa kesken sitä vuotta keksin, kun mulla oli ihan hyvät juoksukilometrit, niin vois kokeilla juosta tämän vuoden silleen, että niin vuoden lopussa on keskimäärin 50 kilsaa per jokainen viikko. Eli 2650 kilsaa. Ja se onnistui. Tiukkaa se muistaakseni teki, mutta onnistui. Nyt on pakko nousta. Mulla alkaa pää jäätyä. Onko täällä muita ihmisiä? Ei näy ketään. Nousta. Jatketaan kohta. No sit yhtenä esimerkkinä on tietysti siis hirvittävä määrä erilaisia vetotreenejä kesken juoksulenkin. Eli mä oon lähtenyt vaan hölkkäilemään ja kun on muutaman kilometrin juossut, niin sit on keksinyt jonkun, että vois vetää 5 tonnin vetoa tai milloin mitäkin. Ihan siis laidasta laitaa eri matkoja, mittoja, aikoja, kaikkea mahdollista. Mut ne on melkein kaikki sellaisia, että mä oon keksinyt ne kesken lenkien kautta, oikeastaan suunnitellut niitä etukäteen. No sit on sellainen, kuinka pitkälle pääsee 3 tunnissa. Pystynkö juoksemaan 12 kilometriä tunnissa. Ja kaikkia tällaisia niin kuin aikaan ja matkaan sidonnaisia niin kuin itsensä haastamisia. Noikin varmasti niin lasketaan kyllä ihan treenaamiseksi. Vaikka en ole niitä niin kuin treenin vuoksi tehnytkään, vaan enemmänkin nimenomaan edelleen niin itseni haastamiseksi. Ja sitten jostain syystä niin aina silloin tällöin mä keksin, kun mä lähden lenkille ja mä oon juossut kilometrin tai 2 ihan rauhassa, niin että saa hyvät lämmöt, niin sit vielä keksii, että
hemmetti, että voisi kokeilla, meneekö 10 alle tuntiin. Vielä se viimeksi tuossa joulukuun alussa ainakin meni. Tiukkaa se teki, mutta meni. Sitten varsinkin niin sanotun lappujuoksu-uran alkuvaiheessa, niin mulla oli semmoinen ihmeellinen tyyli, että kaikki minkä tekee lappurinnassa, niin se täytyy ensin käydä kokeilemaan niin kuin omatoimisesti. Joten mä oon juossut omatoimisesti aika monta sileen puolikasta. Sitten mä oon käynyt juoksee Nuuksio Klassikin 42 kilsaa reitin 2 viikkoa ennen sitä itse kisaa. Ja kun pääsin sen perille, niin totesin, että voin lähteä kisaa. Sitten mä oon juossut Sipon korvessani aivan extemporeeni elämäni ensimmäisen maratonin 42 kilsaa. Senkin keksin siellä kesken hörkkäilyä. Voisi pikkasen venyttää ja jatkaa, niin saadaan maraton täyteen. Se oli muuten upea hetki. Siitäkin löytyy video, jos kiinnostaa. Eli siinä oli aika paljon esimerkkejä ja tavallaan sitä ajatusmallia. Toivottavasti saitte edes jollain tapaa kiinni siitä, mitä mä ajattelen ja miten mä toimin. Ja multa on tosi paljon kysytty, että miten mä treenaan ja onks mulla joku treeniohjelma, valmentaja tai jotain muuta, niin nyt tiedätte, että ei oo yhtään mitään. Mulle tää on ihan vaan niinku ulkoiluun ja nautiskeluun. Välillä hyvässä kelissä ja välillä sit vähän huonommassa kelissä. No nyt on vuoden vaihde, huomen vaihtuu vuosi. Niin hyvä kysymys on tietysti sitten, että mitä jatkossa? Aion jatkossakin käydä juoksutapahtumissa, niin se tarkoittaa sitä, että aion ulkoilla, lenkkeillä, nauttia, haastaa itseäni myös jatkossa. Myönnän, että osin niiden tapahtumien vuoksi, mutta pääasiallisesti sen takia, että mä todella nautin luonnosta ja täällä ajan viettämisestä. Eli oikeastaan molemmista syistä, niin ihan varmasti tuutte jatkossakin näkee videoilla, jos jonkunnäköisiä ihmiskokeita liittyen mäkitreeneihin, määräviikkoihin ja ties vaikka mihin. Ikävä kyllä, ei mitään ikävä kyllä, vaan ihan varmasti keksin niitä. Mulla on niin vilkas mielikuvitus, että mä oon välillä ihan pulassa sen takia. Mut se on myös hyvä. Se pitää tämän liikunnan mielenkiintoisena ja aktiivisena, kun sitä keksii kaikkea pöljää aina. Sitä tasotestin tekemistä uudestaan mä oon miettinyt oikeastaan kahdesta syystä. Mua kiinnostaisi nähdä, että miten ne tulokset on muuttunut tässä vuosien mittaan. Ja sitten toisekseen, niin mulla jäi viimeksi sieltä video tekemättä. Mä kuvailin siellä jotain, mutta mä kuvailin niin vähän, että mä en sit julkaissut sitä ikinä ollenkaan. Eli voi olla, että menen tässä myös jossain kohtaa tasotestiin, mutta en lupaa. Sen lisäksi yksi mikä kiinnostaa, niin erilaiset lajikokeilut. Mä haluaisin kokeilla siis lumikenkiä ja liukulumikenkiä ja läskipyöriä ja kaikkea uutta. Niillä pääsee vähän uusiin fiiliksiin ja ehkä jopa uusiin maisemiin ja tällaista. Niin se himottaisi ja niistä olisi siisti päästä tekemään vähän uusia ja erilaisia videoita. Nyt mä luulen, että tää video alkaa menee niin pitkäksi, että mun on varmaan parempi päätellä tää, niin edes joku jaksaa katsoa tän loppuun asti. Mut tässä oli pikkasen avattuna meikäläisen ajatuksia ja treenaamista ja liikkumista, niin toivottavasti saitte tosiaan tästä jotain irti. Kiva, jos jaksoitte katsoa tänne asti. Jos tykkäsitte, niin pistäkää peukaloa ylös kanavaa tilaukseen ja jättäkää kommentti. Meikäläinen jatkaa tästä kotia päin ja menen editoimaan tätä videoa. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa, seuraavaa videoa. Se on moro!